on ollut suuria tavoitteita. Rakennetaan taloja, sitten ollaan ihan puolikuntoisia, niin rakennetaan sauna ja sitten kun ollaan lopuksi aivan kanttuvei, niin rakennetaan sauna. Meillä on tämmöisiä niin kuin purskahduksia ollut, mutta ne on asioita, joita meillä on tapahtunut. Et me ollaan tavallaan saatu se tilaisuus. Ei ne ole ollut suoranaisesti niin kuin haaveita, vaan meillä on tullut tämmöinen tilanne eteen. Et no, me rakennetaan nyt sitten ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Ja kaiken päämääränä on tosiaan mun mielestä ollut kummallakin se, että saa sen oman niin kuin, ja perheen elämän ja oma hengellisen elämän ja kaiken asettumaan sillä tavalla, että pystyy sitten pystyy viljelemään maata, tekemään omat ruokansa tuolta pellosta ja elää sitä omaa pientä elämää, mikä ei ole tietysti niin kuin tässä maailmanajassa mitenkään yksinkertaista. Niin kuin, ja joku voisi sitä moittiakin, että katsokaa nyt uutisia, että eihän tuosta ole mihinkään, mutta mun mielestä sitä haavetta ihmiset tarvii, ketkä osaa haaveilla, että se omavaraisuuden haave ja se itse tekemisen haave pitäisi saada ihmisissä heräämään, koska sitä tullaan tarviimaan. Meitä asuu täällä me 2 ja poika 12 vuotta valo, 2 kissaa ja no mun mielestä meillä asuu myös oikeasti kaikki nekin, jotka asuu jo omissa kodeissaan. Et musta usein tuntuu just, että tää on semmoinen muumitalo, että meillä on niin tiivistä se niin kuin yhteiselämä. Kyllä. Ja kommunikaatio, että päivittäinen, että jotenkin nämä kaikki on ja meillä on aika semmoinen laajennettu perhe. Mutta ketäs mitä muuta asuu täällä? Hiiriä ja kärpäsiä. Hiiriä ja kärpäsiä. Kyllä, hiiriä ja kärpäsiä. Dostojevski sanoo Idiootissa, että kauneus pelastaa maailman. Tai se pappi siinä sanoo. Mä oon aika paljon sitä mieltä. Ja kauneus on niin kuin mulle ainakin se on valinta. Se on tapa ja valinta nähdä. Ja kauneus on se, että se on niin kuin Jumalan armoa, se näkyy niin kuin pienissä ja suurissa asioissa. Se on jotain, jota on meille annettu ja joka pitää vaan nähdä. Ja jonka eteen pitää niin kuin nähdä myös vaivaa ja pitää, niin se on valinta. Joskus se kauneus on myös se ihmisen elämän asenne ja ilmeet ja katse. Ja Kyllä. Että se kauneus ei ole ne meikit, vaan, tai uudet vaatteet, tai niin, ei kyse ei ole pinnallisesta. Tai niin kuin puhtaus tai siisteys, vaan se ihmisen niin kuin olemus. Lampukka, se kuvaa rukousta ja antaa valoa ja aina sillä tavalla ikoni eessä on lampukka ja se sillä tavalla niin kuin antaa valoa ja voimaa sille rukoukselle ja auttaa keskittymään. Lampukassa oleva öljy jollakin tavalla pyhittyy hyvin niin kuin hienovaraisesti ja ohkaisesti, mutta sitä myös käytetään, että jos on vaikka kipeä niska, niin haastan sormenpään öljy ja sitten laitan sitä sitten laitan sitä sitten niskaa tai johonkin kipeään kohtaan. Että
tää olisi niinku tää punainen, mutta onko tää liian haalea tähän vai pitäisikö olla? Ei siihen voi isompaakaan oikein laittaa. Ei, mutta onko tässä sitten? Täällä on violetti, mutta on pari. Joo. Tässä on näitä hirveän isoja. Tää on ihan liian iso. Tupaasi. Ja sitten on nämä, mitä näitä on näitäkin on parillinen määrä, niin se ei ole kiva, koska ne pitää säästää. Pidetään nyt noin ja ehdotetaan sitten No ihan ensimmäisenä, missäs me tavattiin? Mä sain hirveän migreenikohtauksen yksissä keskiaikajuhlissa ja sä lähdit viemään mua sairaalaan. Mutta siinä ei kyllä säkeenönyt muu kuin mun aurat vaan ja kaikki näköhäiriöt. Joo. Mut sitten, olemme aikaisemminkin niin, keskiaikajutuissa sille pyörittiin näin. niin se oli siellä meidän ystävän luona. Se oli jotenkin siitä sitten selvää. Siinä sä olit järjestämässä sitä saaritapahtumaa ja me olin 2 vaiheella, että onko mä tulossa lasten kanssa vai mitä mä teen ja näin ja näin. Ja se vaan jotenkin niin kuin meni. Niin. Ja mäkin olin just päättänyt, että mä en ikinä rupea enää yhtään kenenkään kanssa yhtään mihinkään. Ja minä en ollut semmoista päättänyt, vaan minä vaan päätin, että tai siis silleen, että olin oikein tyytyväinen yksin oloni, että ei niinku kaivannut sillä tavalla, eikä mitenkään etsinyt, eikä ajattelin vaan, että nautitaan semmoista vapaasta elämästä. Jotenkin me ollaan oltu hirveän rehellisiä alusta asti ja kerrottu niin kuin elämästämme paljon asioita ja että alusta saakka ollaan niin kuin oltu, tietysti on ollut aika vaikeatakin ja rankkaa. Ilman mitään pelkoa. Ja mullakin vielä, kun sitä historiaa oli niin paljon siinä takana, niin just silleen, että nyt ei ole enää vuottamaan, että jos niinku lähtee uuteen suhteeseen ja vakavissaan, niin varmasti tulee niinku se lastenteko tulee siinä. Ja mulla oli kaikki niinku, lastenteko oli pistetty poikki ja kaikki ja me ajattelin, että mitä voi niinku tarjota edes. Ja kuitenkin niin kuin sanotaan, että nuori mies, jolla on, niin kuin varmasti haluaa saada lapsia, no sehän kävi sitten ihan hyvin. Että tosissaan niin hyvin nopeastihan me edettiin sitten ja lapsikin syntyi sitten, vaikka oli, niin kuin, oli semmoinen suunnitelma, että ei niin kuin, mun elämässä ei sitä enää olisi. Mutta niin se valo sitten syntyi sieltä. Siitäkin tuli valo. Joo. Ja vielä ennätysvauhtia sinne. Mutta tää on kyllä ropeli jo 1 metrin matkalta. Kirkko on moitittu siitä, että miksi on niinku kultaa ja hopeata ja kaiken maailman krumeluurit ja hienot palveluspuvut ja näin. Niillä on kaikilla se historia. Ja jokuhan sitä kauneutta luo, eli käsityöläiset. Eli työllistetään myös sille ja viedään Jumalalle kauneinta. Niin eikä, se on myös sellaista, että sitä ei voi muuttaa niin kuin rahaksi, koska kirkkohan tekee myös hyvän tekeväisyyttä, se myös auttaa ihmisiä. Mutta se myös niin kuin luo sitä kaunista ja se on myös auttamista, että niin kuin palkataan käsityöläisiä tekemään sitä. Niin. Se auttaa niitä käsityöläisiä, jotka ei muuten saisi jostakin jotain. Lampukka on hyvä siinä suhteessa, että se liekki ei sammu. Sinne voi lisätä koko ajan uutta öljyä ja lankaa voi pikkasen nostaa sammuttamatta sitä liekkiä. Niin periaatteessa kynttilässä on aina semmoinen määrätty palaamisaika ja se lyhenee ja se valo vaihtuu sen lyhenemisen takia, niin lampukka on siitä hyvä, että se on aika, se antaa sitä valoa niin kuin koko ajan samalla tavalla ja samasta suunnasta. Ja se on symbolisesti aika hyvä, että
rukous heikkenee välillä, niin lisätään vähän ja nostetaan lankaa. Sehän on ihmisen elämää. Kyllä, joo. Ei, ja sitten parannetaan sitä, semmoinen. kun lanka loppuu, niin sitten laitetaan uusi. Ortodoksi kirkkojen katolla, kun on tämä suomalaistaan sipuli, niin se kuvaa just sitä lampukan liekkiä ja kyttilän liekkiä. Eli sitä rukousta, että rukous nousee. Kun me ollaan hyvin niin kuin perhekeskeisiä ja hyvin niin kuin koko ajan ollaan vuorovaikutuksessa. Joskus tuntuu, että vähän liikaakin, että pitää niin kuin olla eri kerroksissa väliin. Sitten kun toinen on väsynyt ja kun se väsynyt näkee, että toinen jaksaa tehdä jotakin, niin kyllä siinä sitten piristyy kummatkin. Että niin kuin kyllä se pienenkin työn tekeminen auttaa sitä oloa ja sitten auttaa samalla toisen oloa. Että kyllä myös silleesti myös vähän niin kuin vuorotellaan niissä. No aina yrittää sitten ylittää itsensä, jos vaan voi. Että jos toinen ei jaksa, niin sitten yrittää edes jotain tehdä enemmän kuin itse jaksaiskaan. Pyhitetyn veden armo ja siunaus pyhittää tämän kärsimyksen Jumalan äidin ikonin muistolle pyhitettävän sasounan. Nimeen Isän, aamen. Nimeen Pojan, aamen. Ja nimeen Pyhän Hengen, aamen. Pelasta Herra sinun kansasi ja siunaa sinun perintöäsi. Anna kirkollesi voittoa vihollisista ja suojele ristilläsi sinun valtakuntasi. Pelasta Herra. Toivon semmoista niin kuin hiljaista, yksinkertaista vanhuutta. Semmoisia rutiineja. Tai semmoista vähän se niin kuin tylsää. Tylsää elämää.